Hei, olen lääkäri Soili Kasanen. Kiitos kun tulit reuma- ja ravitsemusaiheen äärelle. Lisään kommenttikenttään aikapisteet, niin pääset niistä sitten palaamaan haluamaasi kohtaan. Luentodiat löytyy kotisivultani kasasenkootut.fi ja suosittelen sen tiedostojen avaamista koneella. Käyn läpi, missä reumaa sairastetaan eniten, mistä tulehduksessa ja reumassa on kyse, miten reuman aktiivisuuteen voidaan vaikuttaa lääkkeillä ja ravintovalinnoilla, millaisia tuloksia reuman ruokavaliohoidoilla on saatu ja mitä kertyneen tiedon perusteella kannattaa välttää ja mitä syödä. Nivelreumaan sairastutaan eniten Iso-Britanniassa, Suomessa, Ruotsissa, Saksassa, Yhdysvalloissa ja Alaskassa. Suomella on kyseenalainen kunnia kuulua kärkikaartiin myös tyypin 1 diabeteksen, haavaisen paksusuolitulehduksen, atooppisen ihottuman, akneen, keliakian, rasvamaksan ja masennuksen esiintyvyydessä sekä Alzheimer-kuolemissa. Mistä tulehduksessa on oikein kyse? Tulehdus on poikkeustila. Sen sijaan, kun kehossa ja mielessä vallitsee rauha, voidaan sulatella ruokaa, korjata vaurioituneita kudoksia ja rakentaa uutta. Normaalisti toimiva immuunijärjestelmämme on aina valppaana puolustamaan meitä uhkia vastaan. Kun uhka havaitaan, immuunijärjestelmä ja hermosto reagoi sytyttämällä tulehduksen niin, että mekin huomataan se, ennemmin tai myöhemmin. Keho ei koskaan tulehdu ilkeyttään. Tulehdusta tarvitaan taistelemaan taudin aiheuttajia vastaan. Aktivoituneet syöjäsolut on valmiina hyökkäämään veren, limakalvoille tai muihin kudoksiin tunkeutuvan vihollisen kimppuun. Tulehdus passivoi kohdettaan aiheuttamalla muun muassa turvotusta ja kipua. Näin keho koittaa varjella itseään lisävahingoilta ja passiivisuudella myös lauman muita jäseniä, kun eihän se immuunijärjestelmä tiedä, että onko tulehdus tarttuvaa laatua. Tulehdus ei tule iän myötä, eikä se ole normaali tila. Se ei syty itsestään. Taudin aiheuttajabakteerit ovat ärhäköitä lisääntymään ja vois verenkiertoon päästessään aiheuttaa verenmyrkytyksen. Siksi niitä vastaan on reagoitava voimakkaasti ja hälytettävä apujoukkoja, eli lisää puolustussoluja paikalle. Ja tämä tapahtuu tulehdusvälittäjäaineiden avulla viestimällä. Verisuonia ja limakalvoja verhoava solusuojahuntu glykokalyksi auttaa tässä viestin välityksessä. Lukuisat eri tulehdussolutyypit aktivoituvat. Yhteistyö on voimaa. Miten reuma syntyy? Tämä on lääkäreille tuttua. Jostain syystä elimistö tulehtuu. Vastustuskyvystä vastaavat valkosolut aktivoituu ja lisääntyy. Taistelutilanteessa syntyvät haavat on syytä parantaa ja sitä varten eritetään kasvutekijöitä. Tulehdusvälittäjäaineita kutsutaan lisäjoukkoja. Kasvutekijät ja tulehduksen välittäjäaineet kiihdyttävät nivelkalvosolujen lisääntymistä ja nivelnesteen tuottoa. Niin nivelkalvot paksuuntuvat. Elimistö pyrkii aina homeostaasiin eli tasapainotilaan. Niinpä kudosproteiineja hajottava entsyymi kiihdyttää toimintaansa ja tästä seuraa rustotuhoa. Lisäksi kasvutekijät ja sytokiinit aktivoivat rankalla kädellä luuta hajottavia osteoklastisoluja, eli juuri niitä, joiden toimintaa tietyillä osteoporosilääkkeillä jarrutetaan. Näin kehittyy nivelreumalle tyypillistä rusto- ja luutuhoa. Elämäntapalääketieteessä halutaan mahdollisuuksien mukaan eliminoida ne tulehduttavat tekijät. Reumasta on tapana sanoa, ettei sen syntysyytä tunneta. Ehkä vika on geeneissä, tupakointi ja lihavuus lisäävät riskiä. Mutta lääkkeiden kehitys edellyttää mekanismien tuntemista. Niinpä tuntemattomista syistä puhkeavien sairauksien kohdalla minulla on tapana selvittää, miten koe-eläimet sairastutetaan. Laboratorioeläinten niveliä tulehdutetaan pistämällä anturoihin, niveliin tai vatsaonteloon esimerkiksi kollageenia, kananmunan proteiinia, naudan veren albumiinia tai ihmisen sikiön rustosta saatavaa ainesosaa.
Tulehdusta voimistetaan pastoroiduilla bakteereilla tai tässä esityksessä tutuksi tulevilla lipopolysakkarideilla. Tulehduttava toimenpide toistetaan yleensä viikon välein useita viikkoja, ja näin saadaan aikaan voimakasta, ihmisen reumaa muistuttavaa rustotuhoa ja niveltulehdusta. Tässä lähdeviitteet edelliseen. Verenmyrkytys on aina henkeä uhkaava tilanne. Elimistö on niin varautunut sitä estämään, että tulehdusreaktio käynnistetään jo silloin, jos verisuonia ja limakalvoja verhoava solusuojahuntu havaitsee edes bakteerin seinämäkappaleita. Näistä tulehduttavista bakteerien seinämäkappaleista eli lipopolysakkarideista käytetään lyhennettä LPS. Ja aikamoinen hässäkkä siinä tulehduksessa syntyykin. Nuo valkosolutyypit mä kertasin ihan omaksi opikseni. Näitä ei tarvitse teidän mieleen painaa. Paksusuoli kuhisee bakteereja, positiivisia ja negatiivisia. Ja nimenomaan niiden negatiivisten, gram-negatiivisten bakteerien seinämissä on niitä lipopolysakkarideja eli endotoksiineja. Suomennos voisi olla bakteerin soluseinämyrkky. No, se kuulostaa pahalta ja verenkiertoon päästyään tuntuukin pahalta. Mutta onneksi normaalioloissa tiivis suolisoluseinämä ja paksu suojaava limakerros pitää ne LPS siellä suolen sisällön puolella. Se suojaava limakerros se ei synny itsestään, vaan sen tuottaa hyvälaatuiset suolistobakteerit, jotka rakastaa runsasta määrää erilaisia kuituja. Kaikki kasviperäinen ravinto sisältää kuituja, ellei niitä ole ruoasta tieten tahtoen poistettu. Esimerkiksi sokeriruoassa on kuitua, mutta sokerissa ei. Mitä monipuolisemmin eri kasvilajeja ja siten erilaisia kuituja ruokavalio sisältää, sitä laadukkaampi suolistomikrobiomi on. Tutkimusten mukaan hyvälaatuisen suolistobakteeriston saa syömällä vähintään 30 eri kasvilajia viikossa. Siinä ei probiootit auta, jos ruokavalio on niin kuituköyhä, että limaa tuottavat bakteerit ei pärjää. Henkensä pitimiksi ne sitten joutuu syömään itse tuottamansa suojaavaa limakerrosta ohuemmaksi. Missään eläinperäisessä ruoassa ei ole kuitua. Ja ruokavalion kallistuessa niiden suuntaan ikävät negatiiviset bakteerit alkaa nostaa päätään. Ne pitää kovista rasvoista ja eläinproteiinin aminohappokoostumuksesta. Kuituvajeen jatkuessa ennen pitkää suojaava limakerros on syöty, suolistobakteerista köyhtynyt ja muuttunut tulehduttavaksi. Ja lopulta suolisoluliitokset alkaa antaa periksi. Verenkierron puolelle lipsahtelevat lipopolysakkaridit sytyttää hiljaiseksi kutsutun, mutta varsin äkäisen tulehduksen. Toissa vuonna julkaistussa kotimaisessa tutkimuksessa todettiin, että lipopolysakkaridien määrä verenkierrossa korreloi reuman aktiivisuuden kanssa. Mitä enemmän endotoksiineja, sitä epätodennäköisemmin reuma saatiin lääkkeilläkään rauhoittumaan. On tosiaan havaittu, että nivelreumaa ja muita tulehduksellisia sairauksia potevien henkilöiden suolistomikrobiston laatu ei ole kovin hyvä. Tästä seuraa suoliseinämän lisääntynyt läpäisevyys. Viime vuosituhannella vuotavasta suolesta puhuvia pidettiin arveluttavina, ja nyt tiedetään, että he olivat aikaansa edellä. Gram-negatiivisten bakteerien seinämäkappaleet aktivoivat immuunijärjestelmän ja aiheuttavat matala-asteista koko kehossa pytevää hiljaista tulehdusta eli inflammaatiota. Geenit sitten määrittää sitä, kuinka se tulehdus puskee ilmi. Aktivoitunut immuunijärjestelmä saa syöjäsolut liikkeelle. Puolustusjärjestelmä ei tiedä, että LPS-kappaleet ovat vain bakteerin osasia, eivät eläviä bakteereita. Tulehdus aiheuttaa kurjia ja samankaltaisia oireita, oli sen saanut aikaan sitten mikä tahansa. Antibiooteilla voidaan hoitaa niille herkkien elävien taudinaiheuttaja-bakteerien aiheuttama tulehdus, mutta kuituköyhän länsimaisen ruokavalion aiheuttamaan matala-asteiseen tulehdukseen ne eivät tepsi.
Tämä hiljainen tulehdus on myös sarkopenian eli lihaskadon riskitekijä. Tässä 60 suomalaisen reumaa sairastavan henkilön vuoden kestoisessa seurantatutkimuksessa havaittiin, että mitä enemmän endotoksiiniaktiivisuutta oli, sitä hankalammaksi reumatulehdus kävi ja reumalääkkeille vaste oli huonompi. Kehossa jyllävä tulehdus heikentää myös valtimoterveyttä. Ja tämä hiljainen kytevä tulehdus tuntuu kaikkialla, missä veri kiertää. Tulehdustasoa voidaan mitata CRP-kokeella. CRP tarkoittaa C-reaktiivista maksan tuottamaa proteiinia. Palataan syöjäsolujen taistelukentällä eli paksusuoleen, jossa majailee jopa 70% ihmisen immuunijärjestelmästä. Nuo vaikeat kirjainyhdistelmät on esimerkkejä syöjäsolujen aseistuksesta, eli niiden erittämistä tulehduksen välittäjäaineista. Ja juuri näiden sytokiinien tuotannon estämiseen on kehitetty biologisia lääkkeitä, joita kutsutaan reuman täsmähoidoksi. Kun perinteiset reumalääkkeet, kuten kortisoni ja metotreksaatti, ampuu ikään kuin haulikolla päin tulehdusreaktioita, niin nämä biologiset lääkkeet kohdistuukin tiettyyn ketjureaktion vaiheeseen. Tässä on Reumaliiton sivustolta löytämäni luettelo tämänhetkisistä reumaan käytettävistä biologisista lääkkeistä. Vaikka biologisetkin lääkkeet hoitaa vain jo syntynyttä tulehdusta, eivätkä tulehduksen juurisyitä, niin omin päin ei koskaan pidä mitään määrättyjä lääkityksiä lopettaa. Oletko tullut ajatelleeksi, että kun nämä samat tulehdusta aiheuttavat tekijät aiheuttaa myös muita sairauksia, niin näitä biologisia lääkkeitä käytetään myös niihin. Esimerkiksi suolistotulehduksiin ja ihosairauksiin, alopesiasta atooppiseen ihottumaan. Reumalääkettä on testattu myös sepelvaltimotautiin. Mitä yhteistä on reumalla, rasvamaksalla ja sepelvaltimotaudilla? Niihin kaikkiin liittyy tulehdus. Niinpä biologista reumalääkettä canakinumabia testattiin sepelvaltimotautipotilailla. 4-vuotiseen lääketutkimukseen osallistuneiden sydäninfarktin saaneiden yli 10 000 potilaan muut lääkitykset oli optimoitu. Ja CRP laski 4,2 milligrammasta heti ensimmäisestä pistoksesta Lumella 20% ja canakinumabilla 60%. Lääke ei kuitenkaan vähentänyt sydän- ja verisuonitautikuolleisuutta, eikä sillä ollut vaikutusta kokonaiskuolleisuuteen. Haittavaikutuksina olivat harvinaiset, mutta tappavat infektiot, joihin biologista lääkettä saaneet kuolivat yli 2,5 kertaa useammin kuin sitä saamattomat. Toisaalta keuhkosyöpäkuolleisuus oli pienempi canakinumabia 300 mg saaneiden ryhmässä. Sitten tämä tulos paljastui ihan sattumaksi, mutta se ehdittiin uutisoida Suomenkin mediassa. Tutkijoita siteerannut Iltalehti kuvasi tutkimustuloksia mullistaviksi. Artikkelissa unohtui mainita, ettei canakinumabi vähentänyt sydän- ja verisuonitautikuolleisuutta. Suurinta lääkeannosta saaneiden pienempi keuhkosyöpäkuolleisuus yleistettiin syöpäkuolleisuudeksi. Canakinumabi oli niin tehoton keuhkosyöpäpotilaiden hoidossa, että tutkimus keskeytettiin ennenaikaisesti. Syöpälääkärit oli tätä keuhkosyöpätutkimusta kyllä seuranneet ja ammattilehdessään jo kommentoineet, mutta iltapäivälehdissä ei lääkkeen tehottomuudesta uutisoitu. Jos canakinumabi olisi ollut käyttökelpoinen, niin 5 potilaan hoito vuoden ajan olisi maksanut $1 miljoonaa. Samat tutkijat testasivat sitten, että toimisiko tulehdusta taltuttava reumalääke metotreksaatti myös sydänpotilailla. No, ei se tehonnut, vaan lisäsi kuolleisuutta 16%, joten tämäkin tutkimus jouduttiin keskeyttämään. Vaikeneminen on kultaa, mitä lääketutkimusten vesiperiin tulee. Nyt on aika kaivautua tulehduksen juurisyihin. Suomalaiset kärsii kuituvajeesta.
Kovaa rasvaa kertyy liikaa, miehiin eniten lihoista ja naisille juustoista, kun niin kutsuttuun kevyen 17% edaminkin energiasta kolmannes tulee kovasta rasvasta. Kasvirasvoista palmuöljy on pahis ja myös kookosrasva on kovaa eli tyydyttynyttä rasvaa. Kova rasva ja liiallinen eläinproteiini ruokkii niitä ikäviä suolistobakteereja, jotka ei kunnioita ihmisen suoliseinämän rajoja, kun mekin ollaan rasvaa ja eläinproteiinia. Ja näille liiallinen altistuminen nostaa tulehdustasoa usealla mekanismilla. Urea on tulehduttava kuona-aine, jota kertyy, kun etenkin eläinproteiinin aineenvaihduntatuotteena syntyvää myrkyllistä ammoniakkia sidotaan maksassa vaarattomampaan muotoon. Urea itsessään lisää suolisoluseinämien läpäisevyyttä ja sitähän me ei haluta. Ammoniakkikuormitusta pystyy keventämään vaihtamalla eläinkudoksia ja lypsymaitotuotteita kasviperäisiin ruokiin. Lypsämisen ja teurastuksen yhteydessä eläinten suolen sisällöstä peräisin olevia bakteerin osasia päätyy eläinperäisiin ruokiin. Maidossa on märkää. Tätä bakteerien ja tulehdussolujen yhteismäärää kutsutaan soluluvuksi. Pasteurointi kyllä tappaa bakteerit, mutta ei poista niitä eikä niiden tulehduttavia osasia. Ja nämä endotoksiinit kestää myös mahahappokäsittelyn. Rasvainen ruoka helpottaa noiden osasten pääsyä imusoinikierron kautta verenkiertoon. Ja erityisen nopeita endotoksiininousuja onkin nähty koehenkilöillä, joille on juotettu nisäkäsperäistä kermaa. Kuidut puolestaan vähentää endotoksiinien imeytymistä jo samalta aterialta. Ja pidemmällä tähtäimellä kuidut antaa suojaa endotoksiineilta tiivistäessään niitä suolisoluliitoksia. Eläinkudosten syömiseen liittyy muitakin ongelmia. Esimerkiksi kananpoikien ja nautojen kollageenit muistuttaa omiamme, mutta on sen verran vieraita nieltynä, että immuunijärjestelmä voi kehittää niitä vastaan vasta-aineita, jotka sitten hyökkäävät omia sidekudoksiamme vastaan. Esimerkiksi munaproteiinista voi koitua ongelmia ilman muna-allergiaa, etenkin heille, ketkä kärsii ummetuksesta. Kun kova suolen sisältö liikkuu hitaasti, hankaus lisääntyy ja haitta-aineet ovat pidemmän aikaa kosketuksessa suoliseinämään. Kuituvaje pahentaa ummetusta ja lisää suolen läpäisevyyttä. Ja nämä molemmat ongelmat häiritsee immuunijärjestelmää. Kuituvajeen lisäksi kompensoimaton stressi haurastuttaa solusuojaa. Mitä vaurioituneempi suoliseinämä on, sitä enemmän se päästää haitallisia aineita läpi ja sitä valppaammin immuunijärjestelmä reagoi vieraisiin proteiineihin. Eläinproteiinin aminohappokoostumus ei tosiaan ole verisuonten eikä immuunijärjestelmän kannalta optimaalinen. Lypsymaidoissa merkittävä osa energiasta tulee sokerista, mutta muutoin eläinperäisten elintarvikkeiden energia tulee joko eläinrasvasta tai eläinproteiinista. Ja näihin molempiin liittyy noita ongelmia. Siksi tulehduksellisten elintapasairauksien hoidossa eläintuotteiden vaihtaminen vähärasvaisempiin eläintuotteisiin auttaa vain vähän, jos ollenkaan. Tämä taulukko selittää paljon suomalaisten kärkisijoista monien sairauksien, myös reuman suhteen. Muun muassa vahvan maitokulttuurin takia suomalaisten eläinproteiinin kulutus on runsasta. Ja toisin kuin koko kasvisruuat, kuiduttomiksi käsitellyt sokerinlähteet tulehduttavat. Vain 6% naisista ja 3% miehistä pysyy kovan rasvan suhteen kohtuudessa. Suolaa lähes kaikki saavat liikaa, siis yli 5 grammaa, eli enemmän kuin teelusikallisen päivässä. Ja suurin osa tästä tulee piilosuolana teollisten elintarvikkeiden mukana. Reumaa sairastavan kannattaa minimoida suolan käyttö, sillä suola heikentää suolistobakteeriston laatua ja lisää TH17 tulehdussolujen määrää. Suolalla on immuunijärjestelmää aktivoiva, tulehduttava vaikutus. Ja suola on säilöntäaine. Se tappaa bakteereja.
ja köyhdyttää suolistomikrobiomia. Suomalaisten olisi tarpeellista saada lisäsuojaa vahingoittavilta tekijöiltä, mutta nykytilanne on kehno. Vaikka sokeria saadaan reilusti, niin hyviä, siis niitä kuituja sisältäviä hiilihydraattien lähteitä suurin osa suomalaisista syö ihan liian vähän. Esimerkiksi siemenissä on kuituja, mutta siemenöljyissä ei. Ja myös folaatin eli B9-vitamiinin puutos nostattaa tulehdusta. Suomalaiset syö niin vähän kasviksia, että vain 6% naisista yltää folaatin riittävään saantiin. Viljoissakin on folaattia, ja runsas leivänsyönti lienee syynä siihen, että miehistä sentään joka 4. saa tätä tuikitarpeellista B9-vitamiinia. Mutta niissä leivissä oli se piilosuola, eli parempi olisi lisätä kasvisten syöntiä. Mitä pidempään kasviperäisesti syödään, sitä suuremmaksi ero sekaanien korkeampaan tulehdustasoon ajan kanssa kasvaa. Käytännössä, mitä kasvivoittoisempi ruokavalio, sitä vähemmän tulehdusta. Vegaanien lisäksi lakto-ovo-vegetaristienkin tulehdustaso on tyypillisesti sekasyöjiä matalampi. Adventisteille keho on temppeli ja siksi he pyrkivät elämään terveellisesti. Mutta tässäkin väestössä nivel- ja pehmytkudossairaudet on yleisiä. Korkeampi estrogeenitaso ja tupakointi nosti riskiä ja jo vähäinenkin lihankulutus oli yhteydessä näihin sairauksiin. Nivelrikkoa ja pehmytkudossairauksia poteneiden naisten lautaselta lihaa löytyi vähintään kerran viikossa, puolet useammin kuin vaivattomien ruokavaliosta. Oirehtivilla miehillä lihan viikoittainen käyttö oli 43% yleisempää kuin oireettomilla. Sen sijaan pähkinöiden ja salaattien syönti yhdistyi vähäisempään sairastuvuuteen. Jo 20 vuotta sitten lihatieteilijöiden ja markkinoijien kongressissa Helsingissä mietittiin, voitaisiko lihan epäterveellisyyttä vähentää sekoittamalla lihaa tuotteisiin Saksan pähkinöitä. Näin lihan imagoa saataisiin kohennettua ja sitä voitaisiin markkinoida myös riskiryhmille. No, lihan epäterveellisyydestä huolimatta sitä markkinoidaan edelleen riskiryhmille. Otetaan tähän väliin vähän paskempi juttu. Lääkärit tuntuu olettavan, että ihmiset syö mieluummin lääkkeitä kuin kasviksia. Ja aika monet uskoo myös, että potilaille ulosteen siirrot maistuisi koko kasvisruokia paremmin. Kun tutkijat halusivat selvittää ulosteen siirron vaikuttavuutta metabolisesta oireyhtymästä kärsivien 20 henkilön tulehdustasoon, he kyllä tiesi, mitä ruokavaliota noudattavilta löytyisi laadukkaimmat siirteet. Vegaanien ulostetta saaneiden sekaanien tuloksiin pettyneet tutkijat iskivät kätensä kuidun puutteeseen. Aivan kuten lääkehoidoissa, niin ruokavaliossakin annostelu on tärkeää. Jos tehdään pieniä muutoksia, on terveydentilassa odotettavissa vain pientä kohennusta. Ja mitä reippaampia muutoksia tehdään hyvään suuntaan, sitä selvempiä on terveysvaikutukset. SysDiet-tutkimuksen oli määrä osoittaa, mitä terveellisesti toteutetulla ravitsemussuositusten mukaisella sekaruokavaliolla voidaan saada aikaan. Interventioryhmäläisten tuli välttää lisättyä sokeria ja hunajaa sekä punaista lihaa ja lihaleikkeleitä. No, oli niissä sitten se sydänmerkki tahi ei. Maitotuotteista piti valita vain vähärasvaisia ja maustamattomia. Niin kutsutut kevytjuustot, nämä max 17%, niin ne oli sallittu. Marjoja, hedelmiä ja vihanneksia piti syödä yli puoli kiloa päivässä ja sen päälle vielä ekstra annoksia kaaleja ja juureksia sekä palkokasveja ja pähkinöitä. Kuidun saanniksi suunniteltiin vähintään 35 grammaa päivässä. Ja ainakin 3 kala-ateriaa viikossa varmistettiin maksamalla kalaostokset. Muille aterioille suositeltiin vähärasvaista vaaleaa lihaa tai riistaa. Energian saanti oli määrä pitää ennallaan 18-24 viikkoa kestäneen tutkimuksen ajan.
Verrokkiryhmän ruokavalio se suunniteltiin niin epäterveelliseksi, että terveystietoisista henkilöistä joka 4. jätti leikin kesken. Verrokeista 70 pysyi mukana loppuun asti. Syysdietillä kovan rasvan, kolesterolin ja lisätyn sokerin määrä väheni. Kuidun määrä kasvoi tavoiteltuun 35 grammaan. Mutta tulokset jäi kovin vaatimattomiksi, myös verrattuna epäterveelliseen länsimaiseen tapaan satunnaistettuun verrokkiryhmään. Insuliiniresistenssi ei hellittänyt, eikä CRP-tulehdusarvo lainkaan laskenut. Ruotsalaisessa Nordiet-tutkimuksessa 44 henkilön interventioryhmälle tarjottiin kaikki ruoka 6 viikon ajan. Kovarasvan määrä painettiin 5 energiaprosenttiin, kuidun määrä kasvatettiin 54 grammaan päivässä ja kolesterolia kertyi vain 131 milligrammaa päivässä. Kuitujen runsaus teki interventioryhmäläisten tuki interventioryhmäläisten kylläisyyttä siinä määrin, että kaloreiden määrä väheni 520 kaloria päivässä ihan ilman annoskokorajoitusta. Myönteisiä tuloksia nähtiin rasvoissa ja sokereissa, mutta CRP ei muuttunut, vaikka kasvisten osuus oli reilusti kasvanut. Sekä Sysdiet että Nordiet ruokavaliot sisälsivät rasvaisia kaloja. Niiden syönnin lisäys ei ole satunnaistetuissa tutkimuksissa tulehdusta lievittänyt. Kalojen sisältämät haitta-aineet saattaa olla osasyy siihen, miksi kalojen runsaallakaan syönnillä ei kontrolloiduissa tutkimuksissa ole saatu aikaan tulehduksen laskua, kovista ja hinnakkaista yrityksistä huolimatta. Kun mä perkasin ne lähdeviitteet, joilla on perusteltu sitä väittämää, että tulehdus laskisi runsaalla kalojen syönnillä, niin käteen jäi vain tulehdustila ja todella taitavaa tiedottamista. Tuossa tiedostossa niistä tutkimuksista. Kala ja tulehdus. Kala- ja lääketeollisuudelle työskentelevä Calder-niminen tutkija väitti katsauksessaan, että ihmistutkimuksissa kalaperäisistä omega-3 olisi ollut hyötyä reuman hoidossa. No, hänen antama lähdeviite ei kuitenkaan tukenut väitettä. Viitatussa tutkimuksessa 17 interventioryhmäläisen oli syötävä 3 kuukauden ajan mahdollisimman paljon kalaa ja lisäksi heille tarjottiin 1,8 grammaa EPA eli eikosapentainihappoa kapselina päivittäin. Interventioryhmäläisiltä kiellettiin rasvaiset maitotuotteet, kaikki juustot ja lihajalosteet. Ja nisäkkäiden lihaa sai syödä korkeintaan 2 viikossa. Kalojen ja epälisän syönti ei lyhentänyt nivelten aamujäykkyyden kestoa. Kovaa rasvaa lisänneessä kontrolliryhmässä se paheni. Kipeiden nivelten määrä pysyi ennallaan 8 viikkoon saakka, minkä jälkeen se äkkiä puolittui lähtötilanteeseen nähen interventioryhmässä, mutta niinpä kävi sitten myös verrokeilla, eikä 3 kuukauden tulos ryhmien välillä ollut tilastollisesti merkitsevä. Mietin, että olisikohan tuossa nyt ollut niin kuin vuoden aika kääntynyt just sitten reumaa sairastaville suotuisammaksi. No, kuukausi pari tutkimuksen päätyttyä verrokkien tilanne oli kalaryhmää parempi. Turvonneiden nivelten lukumäärään ei tullut tilastollisesti merkitsevää muutosta. Tulehdusmerkkiaineet eivät laskeneet kaladietillä, eivätkä edes rasva-arvot parantuneet. Vuotoaika piteni päivittäin EPA-lisää käyttäneillä. Laajan ja 5-vuotisen Vital-tutkimuksen oli määrä osoittaa kaikki mahdolliset kalaöljyn edut. Viimeisin vesiperä vedettiin kivunhoidossa, eikä hyötyä nähty myöskään 50 mikrogramman D-vitamiinilisästä. Eli D-vitamiinin puute kyllä lisää reumaoireilua, mutta sitten niin kuin ylimääräinen ei lievitä oireita. Vesiviljelystä puhuttaessa hämärtyy fakta, että kalatkin ovat eläimiä, verirautaa ja kolesterolia sisältävine eläinsoluineen. Ja merenelävät on tosiaan myös alttiita keräämään haitta-aineita.
Reuma ei rauhoitu kaloja tai kalarasvaa syömällä, mutta sen sijaan elävällä ravinnolla on saatu rohkaisevia tuloksia. Vääräleuille tiedoksi, että elävä ravinto ei tarkoita eläinten syöntiä elävältä, vaan kuumentamatonta kokokasvisruokaa. Kuopion yliopistossa tutkittiin elävän ravinnon tehoa reumasairauksissa. 43 reumaa sairastavaa henkilöä osallistui kuukauden mittaiseen interventioon, jossa elävän ravinnon ryhmään päätyneille tarjottiin valmiit ateriat. Suolistomikrobiomi muuttui 20% suotuisampaan suuntaan jo kuukaudessa, ja tämä muutos heijastui ravitsemushoitovasteeseen siinä interventioryhmässä. Hoitovastearvion teki sokkoutettu reumalääkäri, eli hän ei tiennyt, mitä osallistujat olivat syöneet. Kuukausi on lyhyt aika, mutta riitti 28% interventiohoitoryhmäläisistä tuomaan hyvän hoitovasteen. Myöhemmin tehtiin samankokoinen, mutta pidempi 3 kuukauden mittainen tutkimus. Kaikilta osallistujilta kiellettiin riippuvuutta aiheuttavat ainekset, kahvikin. Niiden pois jättäminen näytti hyödyttävän molempia ryhmiä. 8 elävän ravinnon ryhmää satunnaistetuista koki vatsavaivoja siinä määrin, että he luovutti 2 kuukauden kohdalla, mutta jo tuossa ajassa he ehti kokea myönteisiä vaikutuksia nivelreumaoireiden kannalta. Ja heidän tulokset otettiin mukaan sitten tuohon tulostaulukkoon. Kaiken kaikkiaan kuumentamattomalla kokokasvisruoalla reumakivut, nivelten turvotukset ja aamujäykkyys vähenivät ja liikkumiskyky parani 3 kertaa useammalla kuin verrokkiryhmässä. Oireiden lievittymisen ja ruokavalion noudattamisen välillä nähtiin annosvasteinen suhde. Tulokset katsottiin suolistomikrobiomin muutoksen ja antioksidanttien ansioksi. Muistatko vielä urean? Eli se oli se maksan tuottama tulehdusta lietsova ja hapetustressiä lisäävä kuona-aine, jota kertyi enimmäkseen eläinproteiinin aineenvaihduntatuotteena syntyvän myrkyllisen ammoniakin sitomisesta. 90% ureasta poistuu kyllä terveiden munuaisten kautta virtsaan. Ja suolistobakteeriston laatu vaikuttaa ureaa takaisin ammoniakiksi purkavan ureaasi-entsyymin määrään. Mitä kasvisvoittoisemmin syödään, sitä vähemmän ammoniakki ja urea elimistöämme kuormittavat. Ureassa ja ammoniakissa on väkevä haju. Lihansyöjien ja kasvissyöjien eritteet haisevat enemmän ja vähemmän. Elintarviketeollisuuden muokkaamassa ruokakulttuurissamme elävä ravinto on monelle liian rankka. Ruotsalaistutkijat halusivat selvittää, miten välimerellinen ruokavalio toimisi nivelreumaa sairastavilla. 3 kuukauden ajan 26 henkilöä söi välimerelliseen tapaan ja 25 ihmistä kuten ennenkin. Perinteinen välimerellinen tapa syödä on hyvin kasvispainotteinen. Ruotsalaistutkimuksessa kuitenkin eläinperäisen ruoan osuutta kasvatettiin sikäläisen vallitsevan ruokakulttuurin takia, mutta pidettiin kuitenkin kohtuullisena 17% ruoan painosta. Kasviperäistä ruokaa syötiin melkein 900 grammaa päivässä ja eläinperäistä kaiken kaikkiaan 183 grammaa päivässä. Tulokset oli hyviä. Turvonneiden nivelten määrä väheni 4/4, kipu yli 1/3, CRP laski 17-12 ja reumasairauden aktiivisuutta kuvaava 2-10 pisteen välillä mitattava DAS-28 scale pistemäärä niin yli 0,5 pistettä. Tässä tuo Disease Activity Scale näkyy taulukkona ja sitten tuo Visual Analog Scale kipuskaala pylväinä. Eli verrokeilla hiukan nousi tuo tai lisääntyi kipu. Tuo oli hienoa, mutta tuoreista ja kypsennetyistä kasviperäisistä ruuista monipuolisesti koostetulla kokokasvisruokavaliolla on saatu vielä paremmat tulokset.
Tämä oli 4 kuukauden mittainen tutkimus. Koko kasvisruokaryhmässä mukana pysyi loppuun asti 40 henkilöä ja entisen tapaan jatkaneessa verrokkiryhmässä 37 henkilöä. Rasvan määrä ei muuttunut, mutta sen laatu parani kokaruryhmässä, jossa myös kuidun saanti koheni ja liikunta lisääntyi. Sen sijaan stressin säätelyä verrokit harjoittivat huomattavasti enemmän. Vaikka stressin käsittelytaidot totta kai on tärkeitä, niin tässä tutkimuksessa keskimäärin 42 minuutin päivittäinen rauhoittuminen ei lievittänyt sekaruokaa syövän verrokkiryhmän oireita. Mutta kokaruryhmään satunnaistetuista reuma rauhoittui lähes oireettomaksi liki joka toisella. Kivut ja arkojen nivelten lukumäärä vähenivät alle puoleen. 16 viikon intervention päätyttyä näille verrokeille tarjottiin samanlainen elintapaohjaus. 4 kuukauden ohjelman DAS-28 tulokset säilyi molemmissa ryhmissä edelleen vielä vuoden kuluttua interventiojakson päättymisestä. Aika huimaa. Ja vuoden kuluttua intervention päättymisestä 9% seurataan osallistuneista henkilöistä oli päässyt eroon kaikista reumalääkkeistään. Kokarun teho on osoitettu myös 4+4 kuukauden satunnaistetussa vuorovaihtotutkimuksessa. Eli se on tuo alin pallura, että millä on saatu kaikista parhaat tulokset. Aktiivista nivelreumaa sairastavat 44 sekasyöjää satunnaistettiin syömään 4 kuukautta vegaanisesti tai entiseen tapansa. Sitten kaikki söi sekaruokaa kuukauden ajan, minkä jälkeen ruokavaliot vaihtui päikseen. Vegaaninen käytännössä kokaru-ruokavaliojakso sisälsi 3 viikon eliminaatiodietin, jona aikana minimoitiin reumaa mahdollisesti triggeröivät kasviperäisetkin ruoka-aineet. Seuraavien 9 viikon aikana niitä palauteltiin ruokavalioon yksilöllisen sietokyvyn mukaan. Reuma on raju tauti ja siksi siihen iskettiin intensiivisellä ruokavaliohoidolla. Alkuun karsittiin myös koisokasvit, jotka kokemusperäisen tiedon mukaan aiheuttavat ongelmia vain 1 ihmiselle 20. Näitä koisokasveja on 6, chili, gojimarja, munakoiso, paprika, peruna ja tomaatti. Siihen nähdään, että lihavuuden käypähoidossa edelleen suositellaan 2 kuukauden pussidiettiä, niin jopa tämä vain 3 viikon kestoinen eliminaatiodietti ei ollut äärimmäinen. Mutta mitä silloin syötiin? Sallittujen ruokien listat täysjyväviljoista, vihanneksista, sienistä, hedelmistä, marjoista, palkokasveista ja siemenistä on niin pitkät, että en nyt rupea niitä ääneen luettelemaan. Diasta voi katsoa. Reumasairauden aktiviteetti laski enemmän kuin millään muulla ruokavaliointerventiolla 42%. Verrokkijaksolla näillä samalla ihmisillä ei tapahtunut tilastollisesti merkitsevää muutosta. Nivelturvotukset vähenivät puoleen. Tässä linkki tutkijalääkäri Hanna Kahleovan haastatteluun. Nivelreumaa sairastavien veressä eräs diabetekseenkin liittyvä DPP4-entsyymi ilmentyy muita heikommin. Ja tämä ominaisuus liittyy gluteeniherkkyyteen. Se ansaitsi ihan oman esityksensä ja tämä esitys löytyy Kasasen kootut YouTubesta. Ennen mahdollisia omatoimisia gluteenittomia kokeiluja keliakia pitää seuloa verikokeella. Vuoden pituisessa kontrolloiduissa tutkimuksessa, johon otettiin 66 aktiivista nivelreumaa sairastavaa henkilöä, tutkittiin gluteenitonta vegaanista ruokavaliota. Myös verrokkiryhmän sekaanit ohjattiin syömään terveellisesti ja he saivat saman verran tukea kuin gluteenittomalle vegaaniselle ruokavaliolle satunnaistetut interventioryhmäläiset. Interventioryhmäläisistä 58% sitoutui dieettiin yli 9 kuukauden ajaksi. Ja heistä 9 eli 40% oireet lievittyivät. Terveelliseen sekasyöntiin kykeni 89% verrokeista. Heistä oireiden lievittymistä koki vain 1, eli
4% osallistujista. Gluteenittomaan vegaaniseen ruokavaliohoitoon hyvän vasteen saaneiden CRP-arvo puolittui. Ja kuten muissakin koko kasviksiin keskittyneissä interventioissa, paino laski ja valtimotautiriskitekijöissä nähtiin myönteinen tulos. Systeeminen lupus erythematosus eli punahukka on yksi vaikeimmista autoimmuunisairauksista, jonka hoidossa käytetään muun muassa sytostaatteja. Brooke Goldner on lääkäri, joka sairastui punahukkaan jo teininä. Häneltä sairaus meinasi viedä hengen ja häneltä kiellettiin raskaaksi tuleminen. Mutta onnellisten sattumien myötä Goldner päätyi noudattamaan koko kasvisruokavaliota, joka osoittautui hengen pelastajaksi ja mahdollisti myös perheen lisäyksen. Rajun sairauden kurin saaminen edellyttää rankkaa hoitoa. Lääkäri Goldnerin protokolla on alkuun tiukka ja löystyy sairauden hellittäessä. Ensimmäiset 4-6 viikkoa syödään elävää ravintoa. Sallittujen ruoka-aineiden listat ovat jälleen liian pitkät ääneen lueteltaviksi. B12 ja D-vitamiinit huolehditaan ravintolisina alusta alkaen. 1,5 kuukauden jälkeen ruokavalioon lisätään pikkuhiljaa myös kypsennettyä kasvisruokaa, mukaan lukien palkokasvit. Ja ylläpitovaiheessa syödään monipuolista koko kasvisruokaa. Goldnerin artikkeli ja tapausselostukset 3 SLE:stä ja Sjögrenin syndroomasta parantuneesta potilaastaan julkaistiin vastikään Frontiers of Nutrition -tiedelehdessä. Otetaan tähän väliin kuva-arvoitus. Yhtä lukuun ottamatta kaikki ovat erinäisistä syistä syttynyttä inflammaatio-oiretta punoituksineen ja turvotuksineen. Läntti A, niin kuin autoimmuunisairaus, on morfea eli ihoskleroderma. Skleroderma on sidekudosta kovettava ja kurova, krooniseksi katsottu sairaus, josta voi parantua. Minun tapauksessani kyseessä oli onneksi vain ihomuoto, koepalalla varmistettu. No tuo B, niin kuin borrelia, niin sehän on se infektio ja hoitui antibioottikuurilla, mutta se sitten yhdessä takrolimuusivoiteen kanssa, jota käytin muun muassa perhosihottumaan ja vaikeeseen atoppiseen ihottumaan, herkisti auringonvalolle siinä määrin, että huulet paloi ja turpos tosi pahasti. En pystynyt syömään ja juomaankin vaan pillillä. No C-kuvassa näkyy sitten angioödeema, jonka taustalla ei ollut reumasairautta, se tutkittiin vain yrityksen ja erehyksen kautta huomasin sitä provosoiviksi tekijöiksi maitoproteiinin eli kaseinin ja sitten sen vehnägluteenin ja stressin. Eli varsinaista maitoallergiaa mulla ei ole ja keliakia, myös ihokeliakia on poissuljettu. Ihan syntymästä saakka on saanut tuta, miltä tulehdus tuntuu. Mä olin allerginen kaikille eläimille. Ihotautien professori Liisa Räsäsen 1990-luvulla ehdottama elävä ravinto toimi munkin kohdalla, mutta ei minusta silloin itujen ja oraiden kasvattelijaksi ollut. No, yhtä kesää pidempään, vaikka sekaruokavalio tuotti tosi paljon tuskaa. Mutta mä en yhdistänyt oireita silti siihen. Sormi- ja polvinivelten kipuilun, turpoilun ja puolisoni korviin käyneiden rahinoiden syy oli nivelrikko. Voi hitsi, kun olisin aiemmin tiennyt, kuinka paljon jo ihan tämmöinen kokaruhko ruokavalio auttaa. Vegaaninen, mutta ei ihan niin kuin kokaru. Kasvissyönti auttaa myös fibromyalgiassa. Kuopiossa tutkittiin elävän ravinnon vaikutusta fibromyalgiaan 3 kuukauden kontrolloiduissa tutkimuksissa. 15 interventioryhmäläistä sai ohjeistuksen omatoimiseen elävän ravinnon valmistukseen ja 13 verrokkiryhmäläistä jatkoi entiseen tapaansa. Tutkimus päättyi joulun alla ja niin päättyi ne dieettihalutkin. Kypsentämätön koko kasvisruoka auttoi merkitsevästi jo 2 kuukaudessa ja teho säilyi niin kauan kuin sitä nautittiin. Nivelten aamujäykkyys väheni, leposärky lievittyi, mielialaoireilu väheni ja koettu stressi keveni. Unihäiriöt hellitti. Sivuvaikutuksina painoindeksi putosi ja kolesteroli laski.
Myös kuumennettua kasvisruokaa sisältävä kokaru rauhoittaa tulehduksen jo 2 viikossa. Tämä havaittiin 20 henkilön vuorovaihtotutkimuksessa, josta kerron tarkemmin Mikä ihmeen kokaru -luennossa. Sama havainto, merkitsevä tulehdustilan lasku 2 viikossa, nähtiin myös kotimaisessa vuonna 2017 julkaistussa tutkimuksessa. Suolisoluliitokset tiivistyivät 12 päivittäisellä heviannoksella. Miksi kokokasvisten syönti laskee tulehdusta? Tämä kertauksena. Kun me syödään riittävästi hyviä hiilihydraatteja, saadaan niiden mukana kuituja, jotka ruokkii paksusuolessa suojaavaa limaa valmistavia hyviä bakteereja. Hyvät bakteerit valmistaa kuidusta energiaa, butyraattirasvahappoa, suoliseinämäsoluille niin, että ne jaksaa pitää toisistaan tiukasti kiinni. Kun suolen seinämäsolukko kuiduista peräisin olevan energian kautta tiivistyy, suoliseinämän läpi ei enää pääse tulehduttavia aineita, jotka sais ne syöjäsolut hermostumaan ja tuottamaan niitä vaikeita kirjainyhdistelmiä. Muistatko vielä, missä yhteydessä niitä kirjaimia viimeksi katsottiin? Lääkkeillä pystytään sammuttamaan jo syttyneitä palopesäkkeitä. Mutta runsaasti erilaisia kuituja sisältävä ruokavalio estää uusia tulipaloja. Niin ruokavaliomuutoksella ja lääkityksellä voidaan saada parempi tulos kuin kummallakaan yksinään. Kun tulehdusta tuottavien ruokien sijaan syömme monipuolisesti ja riittävästi erilaisia kuitujen lähteitä, tulehdustila laskee, suoliseinämäsolujen väliset liitokset tiivistyvät ja niitä suojaava limakerros paksuuntuu. Tämä taas mahdollistaa sen, että immuunijärjestelmä rauhoittuu ja pystyy keskittymään tärkeään tehtävänsä eli tarttuvia tauteja aiheuttavien pöpöjen torjuntaan. Suomeksi siis immuunijärjestelmä reagoi tarmokkaasti taudin aiheuttajia, mutta ei omaa elimistöä vastaan. Lähemmäs 3000 terveydenhuollon ammattilaisen kyselytutkimuksen perusteella ruokavalio ei vaikuttanut koronaan sairastumiseen, eli positiivisiin testeihin, mutta sitäkin selvempi yhteys nähtiin infektion vakavuuden ja ruokavalioiden välillä. Analyysissä otettiin huomioon kattavasti infektioalttiuteen liittyviä muita tekijöitä. Tulokseksi saatiin, että mitä kasvisvoittoisemmin syötiin, sitä todennäköisemmin oireet olivat vain lievät. Ja kala ei ole kasvis. No mitä sitä sitten söisi? Mitä kannattaa välttää, mitä lisätä? Kun tavoitteena on terveydentilan merkittävä kohentuminen, tulehduttavien elintarvikkeiden käyttö kannattaa minimoida. Ja hoitavan ruoan osuus tietysti maksimoida. Kokokasvisruoka tarkoittaa kasviperäistä ravintoa, josta ei juurikaan ole otettu mitään hyvää pois, eikä siihen ole liiemmin lisätty epäterveellisiä ainesosia. Kokokasvisruokaryhmiä on 9. Joka päivä jokaisesta ryhmästä olisi hyvä poimia ruokavalionsa jotain. Miltä kokaru näyttää? Katsotaan sitä kohta. Hoitavaa kokokasvisruokaa voidaan lähteä lisäämään ruokavalioon pikkuhiljaa. Aloittaa voi vaikka aamiaisesta. Kokarussa mennään värejä päin jo aamupuuroissa. Viljoissa kannattaa suosia luomua sen takia, että rikkaruohomyrkkynä käytetty glyfosaatti tappaa suoliston hyviä bakteereja. Ihan tavalliset kaurahiutaleet valmistuu mikrossa 3 minuutissa. Pikapuurossa viljan rakennetta on rikottu enemmän, eikä se pidä nälkää niin hyvin kuin nämä tavalliset hiutaleet. Kasvilajipisteiden keräyksen voisi lapsiperheissäkin aloittaa heti aamusta. Kokokasvisruuat houkuttelevat sateenkaaren värein ilman keinotekoisia väriaineita. Tiesitkö, että esimerkiksi kassilohi saa värinsä astaksantiini lisäaineesta? Sellaisia ei kokarussa tosiaan tarvita. Tofuun on hyödyllistä totutella. Sitä voi siivuta leivälle tai pilkkoa salattiin ihan sellaisenaan, kuumentaa mikrossa tai kypsentää pannulla.
Makea nälkäkin voidaan kokarulla tyydyttää kehoa tulehduttamatta. Tuossa oikealla ylhäällä on kauraleipä, jonka päällä on maapähkinävoita ja sitten mulberimarjoja läjäpäin. Maistuu vähän semmoiselle kinuskiselle. Siementen ja pähkinöiden ravinteikkuudesta saa enemmän irti liottamalla muutaman tunnin tai yön yli, mutta välttämätöntä se ei ole. kasasenkootut.fi-sivustolta löytyy linkit koko kasvisruokareseptien äärelle. Hellattoman kokin elävä raakaravinto-kirja auttaa lisäämään kuumentamattomia kasviksia omaan ruokavalioon. Mikä ihmeen kokaru? Luentoja. Luentodiat vastaa kysymyksiin muun muassa proteiinista ja kalsiumista. Kun koko kasvisruoan osuus lisääntyy, niin kovalle rasvalle, liialle eläinproteiinille, suolalle ja höttöhiilareille altistuminen automaattisesti vähenee. Vähärasvaisia koko kasvisruokia saa syödä mahan täydeltä ilman lihomisen pelkoa. Juusto on surkea proteiinilähde. Kuitua 0, kasviproteiinia 0 ja niiden kevytjuustojenkin energiasta suurin osa tulee rasvasta, 1/3 kovasta rasvasta. Eikä siinä vielä kaikki, kuten kuvasta näkyy. Kanadan lautasmallissa otettiin huomioon vallitseva ruokakulttuuri, mutta ei elintarviketeollisuuden intressejä. Niinpä maitotuotteista jäi jäljelle vain ruokalusikallinen maustamatonta jogurttia ja juomaksi vaihdettiin maidon tilalle vesi. Tässä ovat vierekkäin tieteellisen näytön pohjalta tehty Kanadan lautasmalli ja kaupallisen ruokatietoyhdistyksen lautasmalli. Tiettyjä eroja on. Sydänmerkki suunniteltiin alun perin niitä ruokaryhmiä varten, joista voi olla hankalaa valita terveellisesti, mutta joita kuitenkin syödään paljon. Sydänmerkki ei siis tarkoita sitä, että elintarvike edistäisi terveyttä. Tuoteselosteet kannattaa lukea ihan itse. Ja sittemminhän Sydänmerkin on voinut löytää vaikka salaattikerästä, vaikka ravintoarvo olisi ihan sama kuin vierekkäisessä pehkossa. Kasvipainotteisessa ruokavaliossa saa ja pitää syödä enemmän. Lisäksi on tärkeää huolehtia B12-vitamiinin ja kuten kaikkien muidenkin riittävästä D-vitamiinin saannista. Itse asiassa tosiaan D-vitamiinivajeen on havaittu pahentavan reumaoireita. Sopiva annos D-vitamiinia on 1 mikrogramma per painokilo per päivä. Mutta yli 100 mikrogramman päiväannoksia ei tule käyttää, ellei verikokeessa ole suuremmalle annokselle tarvetta todettu. Suomalaisten suurin jodin lähde on jodioitussuola. Sitä on myös prosessoiduissa elintarvikkeissa ja kaloissa. Jos tai kun näiden määrä ruokavaliossa vähenee, on syytä ottaa jodilisää 100-150 mikrogrammaa päivässä. Muita ravintolisiä ei yleensä tarvita. Omega-3-kapseleiden markkinoinnin takana on enemmän taloudellisia intressejä kuin tieteellistä näyttöä. Kalojen syönti ei laske tulehdusta. Kalaöljyä sisältävät kapselit nostavat LDL-kolesterolia eikä niitä siksi suositella, eikä ne käy myöskään heille, ketkä käyttävät verenohennuslääkitystä. Missä kokarua pääsisi kokeilemaan? Mistä löytyisi lisätietoja ja materiaaleja? Kokarusta pääsee nauttimaan ainakin Mikkelin Koivikossa, jossa järjestetään edullisia karpaloterveyskursseja täysihoidolla. Suomen elämäntapalääketieteen yhdistyksen eli FALMin sivustolla on runsaasti maksuttomia materiaaleja. FALM ylläpitää samoin maksutonta kokaru.fi reseptisivustoa. Muitakin suomenkielisiä kokarusivustoja ja Facebook-ryhmäkin löytyy. Tuo Facebook-ryhmän nimi on Whole Foods Plant-Based Suomi. Jos toivot rauhallisempaa luentotahtia, niin tuo elintärkeitä asioita, siinä väännän vähän rautalangasta, että mikä meitä pitää elossa ja terveenä. Siitä tulikin sitten vähän pitempi, kannattaa katsoa sitäkin pätkissä. Toivon, että näistä oli sitten hyötyä näistä muistakin videoista. Kokaru on tehokkaaksi osoitettu monissa sairauksissa, muun muassa rasvamaksan hoidossa
nivelrikon hoidossa ja Alzheimerin hoidossa. Niistä kaikista löytyy mun sivustolla tiedostot. YouTubessa on runsaasti englanninkielisiä luentoja ja haastatteluja näistä aiheista. Nämä suomenkieliset opukset Kuiduilla kuntoon ja Kuinka elää kuolematta löytyy kirjastoista ja kirjakaupoista. Vegesato-kirjassakin oli mukavia reseptejä. Ja sitten miksi näistä asioista ei kauheasti niin kuin lehdissä eikä lääkäreittenkään ammattilehdissä kirjoiteta, niin tuo on aika kuvaava tuo Yle Areenassa edelleen oleva ohjelma. Voisiko ruokavalio pelastaa ihmishenkiä, että mitä Diabetesliiton ja Sydänliiton edustajat tähän asiaan tuumaa. Tulehdus rauhoittuu, kun sen aiheuttaja eliminoidaan tai siltä suojaudutaan. Solusuojahuntu glykokalyksi auttaa siinä suojautumisessa. Mutta se onkin sitten jo ihan toinen tarina. Terveys on yksi ihmisten eniten arvostamia asioita. Jokainen puntaroi kohdallaan, mitä askeleita sen eteen on valmis ottamaan. Yksin ei tätä matkaa tarvitse kulkea. Elämäntapalääketieteen yhdistyksen kannatusjäseneksi ovat tervetulleita kaikki. Lämmin kiitos, että olit kuulolla.